Toisen ajopäivän koittaessa pelin henki oli selvä. Formulasarjan mestaruuden ratkaisisivat Järvilehto ja Räikkönen. JJ:n meno oli juohevaa alusta asti. Oikee eri miinus, siis oikee eri miinus 100. Oikee nopee, siis oikee nopee. Vasen eri plus aukee, siis vasen eri plus aukee. 150, oikee eri miinus tarkka 3. Oikee eri miinus tarkka 3, oikee eri miinus. Siis oikee eri miinus. 300. Ei oikee eri miinus. No. Huomio, vasen hidas. Siis huomio, vasen hidas. Kimi ajoi viisaasti ja jäi kokeneemmalleen vähän kerrallaan. Niinpä päivän ensimmäiseen huoltoon mennessä alkoi olla selvää, että Järvilehto olisi ratamiesten rallikingi. Mutta Räikkösen hyvälle ystävälle uhoaminen kävi kalliiksi. No kai se nyt voi jo paljastaa, kun oli sovittu, että siitä ei puhuta, mutta nyt se on varmaan paljastettava. Mä oon 3 vuotta tästä puhuttu ja kyllä täytyy sanoa, että hopeeta taisi tulla. Piti tulla ihan eri miehelle hopeeta, mutta kyllä toi äijä on varmasti lahjakkain suomalainen, mitä koskaan on ollut. Et nyt se on todistanut se ihan selkeästi. Et ralliautolla ekaa kertaa ja se ei ole ollut missään ajamassa eikä testaamassa eikä harjoittelemassa nuottia eikä mitään muutakaan. Ja se on ajanut täällä ekan kerran tuolla Fiatilla. Ja kyllä menee hienosti, ei voi kuin ottaa hattu käteen ja kumartaa. Mikä teillä oli panoksena? Ei puhuta siitä, mutta aika isot vedonlyönnit on. Räikkösen vauhti ralliauton ratissa oli kunnioitettavaa, mutta eniten hämmästystä aiheutti kuitenkin ammattimaisuus, jolla Kimi autoaan vei. Höntyylystä ei ollut pienintäkään jälkeä. Sopeutuminen rata-autosta ralliautoon sujui saumattomasti. Helppoa se ei nimittäin ole. No siinä on niin hirveästi erilaista. Se nähtiin tuo tunturissakin niin kuin Kimin suorituksessa. Just tämä, kun ollaan pienellä alueella, joka osataan ulkoa, niin silloin tuli hyvät ajat. Tässä yleisöerikoiskokeilla erinomaiset suoritukset, mutta sitten kun mennään metsään, niin se on niin eri juttu, kun siellä on kaikki mutkat aina erilaisia. Se on se matka pisteestä A pisteeseen B, on se sitten 25 kilsaa, 30 kilsaa tai 15 kilsaa, niin se on aina se koko matka, se on eri juttu. Et siihen pääsuoralle ei ikinä tulla takaisin siihen lähtöpisteelle. Se on se toinen homma. Ja sitten Lindströmi naputti nuottia siinä ammattimiehen varmuudella, niin se ennen kuin se tarina menee tuonne päähän, niin kuin varmasti. Että Kimi niin kuin tajuu myöskin, mitä sieltä puhutaan, niin se on se ero. Koko nelikko ajoi varsin viisaasti, mutta kun muut ajoivat päivän ensimmäiseen huoltoon, oli Mika Salo jo saunassa. Se loppui vähän ennen aikaa, niin tultiin saunomaan ja ihan tarpeeksi palelu nyt tuolla ulkona. Odoteltiin, että tulee hinaa saatu hakea. Se kuitenkin varmaan, vaikka leikkimielellä kisaa lähdettiin, niin varmaan harmittaa kuitenkin. Harmittaa se ja just kun jää kesken, niin olisi ollut kiva ja loppuun asti kaikki noin pätkät saa enemmän kilometrejä. Ja jäi se harjoittelukin niin vähän, niin ei päässyt kauheasti ajaamaan. Tuonne päästiin nyt edelleen läpi ja tähän päivään. Yllättävää oli se, että se olisi ihan tasan samaa paikkaa kuin 2 vuotta sitten, kun mä olin viimeksi täällä. Niin sama paikka ja vaille laatikko rikki. Niin aika outoa. 3 F1-miestä ajoi kuitenkin maaliin asti. Järvilehto nousi lopulta yleiskilpailun 9. N-ryhmän autollaan. Nyt pitää Jykän suoritukset muistaa se, että Jykällä oli hirveä tauko. Oliko se nyt 2006, kun viimeisen kerran oli siellä tunturissa ollut ajamassa, että tässä oli 7 ja 8 jäänyt väliin. 3 vuotta eka kertaa hei ja tommonen suoritus, niin kyllä mä niinku, mut mä pidän Jykää lahjakkuus. Semmonen suhtkoht hyvä, tasainen vauhti, niin ei mitään. Tänä vuonna oli kuitenkin vähän erilainen, ettei lähdetty niinku tavoittelemaan ihan tota kärjen vauhtia, eikä tiputettu itteensä semmoiseen nirvanaan, syvään nirvanaan, niin silloin yleensä tulee niitä virheitä paljon tehtyä, että nyt ajettiin silleen niinku järjellä. Voitit Kimi, niin kuin sanottu, tuliko susta nyt rikas mies teidän vedonlyönnin seurauksena? Saa nähdä. Räikkönen oli rallidebyytissään 13. Suoritus oli huima. Täällä on moni ukko ajanut 5 vuotta rallia, tulee tähän kisaan ja on ongelmia ja spinnaa ja tekee kaikkea, niin ukko ajaa puhtaasti tekemättä yhtään virheitä, niin siis aivan loistava suoritus. Mikä oli miehen loppuanalyysi oma? No kyllä, sanoit, että oli tosi mukavaa ja oli niin kuin hienoa ja nautti siitä, että se koko ajan se ajo parani ja vähän kehittyikin, että olisi turhauttanut, jos ei olisi päässyt yhtään niin kuin parempiin tuloksiin. Räikkönen on aiemmin väläytellyt haluavansa ajaa vielä joskus rallia tosissaan.
Räikkösen hyvin tunteva Tomi Tuominen on vakuuttunut, että jos Kimi päättää F1-uransa jälkeen satsata ralliin, ei homma jää harrastetasolla. Mä en sano, että tulisiko maailmanmestari, tulisiko edes MM-sarjassa podiumkuljettaja, mutta tulisi erinomainen rallikuljettaja. Ihan, se on ihan varmaa. Mutta se, mikä tulee sitten se viimeinen steppi, että ruvetaan voittaa, jos nyt mennään niinkin raju arvio kuin MM-ralli, joka on tietysti sitten vielä tunturista pikkasen eri homma, niin kyllä se vaatii sit aika paljon. Ei se tule mitenkään sormiin napsauttamalla, mutta Räikkösen tuntien, niin sehän ei lähde tekemään mitään ihan silleen, että jos se lähtisi niin kun tekemään sitä vakavissaan tuonne maailmalle, niin tiedetään, että se panostaisi siihen kaikkeensa, se on ihan varma. Ja koska rahan takia ei tarvitse enää tehdä, niin se motivaatio tulisi sieltä aivan muualta. Että se ei todellakaan olisi se, että onko mun palkka tänä vuonna 500 000 vai 5 miljoonaa vai 50 miljoonaa. Se ei ole enää se juttu Kimille, vaan se lähtisi kyllä tekemään sitä ihan vakavasti. Ja mä luulen, että siitä tulisi ainakin semmoinen kesto menestyjä. Tulisiko maailmanmestari, sitä ei kukaan tiedä, mutta ei se toisaalta tietenkään mahdoton asia ole, koska Kimi on vielä ralliin tavallaan nuori jätkä. Silloin vielä sanotaan 10 vuotta aikaa ajaa MM-sarjassa huipputasolla. Luuletko sä, että Kimi tulee tällaisen asian itse asiassa jossain vaiheessa tekemään? Kyllä mä luulen, että mä sanon, että se siirtyy ralliin. Sanotaan nyt, jos mun pitää sanoa, niin se siirtyy, jos kerran pitää veikkaus heittää. Mika Häkkinen nilkutti yhdellä vaihteella viimeisen pätkän maaliin. Loppusijoitus 19. Formula 1 miehestä 3/4 tuli maaliin ja yksikään ei keskeyttänyt niin kuin omaa syytä. Se on aika hyvä suoritus. Se on hyvä suoritus ja se on kyllä tää rallissa nyt tälläkin, että mullakin oli vain yksi vaihe jäljellä enää tuossa viimeisellä pätkällä ja sitä edellisellä niin oli yksi vaihe niin kuin pois kuvioista. Tämä on tietysti autourheilua. Täällä on teknillisiä murheita, jotka on osa sitä urheilua ja on ajovirheitä, mutta sanotaan, että formulakuskeilta niin sijoitus ja ajo meni mun mielestä ihan hyvin. Palkintojen jaossa yleisökin sai palkintonsa. Kimi Räikkönen avasi vihdoin sanaisen arkkunsa. Minkälainen kokemus ralli oli? No ihan mukavahan se oli, että tämä on täällä jotenkin ei ole ajettu täällä joku 60 kilsaa tästä, mutta hauska oli. Minkä verran homma jännitti, kun lähdettiin ensimmäiselle pätkälle kokeneen kartturin kanssa? No ei se oikeastaan, jotenkin vähän jännitti, mutta se kuuluu asiaan ja ammattimies vieressä niin on helpot mennyt. Yleisö poistui historiallisesta Arctic Rallista taatusti tyytyväisenä. Ja ensi vuonna saattaa olla luvassa lisää historiaa. On parempi olla väittämättä, mutta kysyähän voi aina. Nähdäänkö ensi vuonna Arctic Rallin lähtöviivalla useampi kuin yksi Räikkönen? Sen vain aika näyttää.